Hei, olen Pekka Koskinen, Solinor Oyn toimitusjohtaja. Solinor on maksuliikennejärjestelmien kehittämiseen ja ylläpitoon erikoistunut ohjelmistoyhtiö. Autamme asiakkaitamme rakentamaan moderneja, tietoturvallisia ja helppokäyttöisiä ratkaisuja maksuliikenteen hallintaan. Kohderyhmäämme ovat esimerkiksi pankit, rahoituslaitokset, kauppaketjut sekä maksuliikennettä välittävät yhtiöt. Olemme muun muassa toteuttaneet Suomen ensimmäisen PCI DSS tietoturvahyväksynnän saaneen maksujärjestelmän. Monet yritykset kokevat haasteellisiksi suuret järjestelmäuudistukset, jotka tyypillisesti kestävät pitkään, eivätkä enää valmistumishetkellä vastaakaan muuttunutta tarvetta. Tämä johtuu osittain vanhentuneista ohjelmistokehitysmenetelmistä, joissa projektin suuntaa ja sisältöä ei pystytä ohjaamaan muuttuneen tilanteen mukaisesti. Vastaukseksi haasteeseen on kehitetty ketterät ohjelmistokehitysmenetelmät, joissa projektin sisältöä ohjataan jatkuvasti tiiviissä yhteistyössä asiakasyrityksen kanssa. Näin varmistetaan, että käytössä on aina ajantasaisin tieto, oikeat resurssit, pitävä aikataulu ja läpinäkyvä toiminta. Ota yhteyttä, tulemme mielellämme kartoittamaan sinun yrityksesi tarpeet.